haasteita varmaan karstulossa, vaikka kun on pieni koko ja täällä on kohtuullisen vähän kuitenkin asukkaita. Onko tällä hetkellä 3500 500. varmaan, niin se rajoittaa, rajoittaa tietysti sitä, että tota, niin se asiakaskunta on kohtuullisen pieni kuitenkin. Kyllä ja sitten se kausivaihtelu on iso, Kyllä. että talvella se volyymi on niin, kuin niin paljon pienempi kuin sitten taas kesällä, kun tulee, tulee mökkiläiset, tulee lomalaiset. Ja kaikki, kaikki sitten semmoinen ohi, ohikulkeva matkailija, niin, niin se on tietenkin se suuri haaste, aina se miten varautua oikein. Ja sitten varmaan kaiken kaikkiaan niin sanotaan, että oli oikeastaan mikä tahansa yritys tai liiketoiminta, niin sisällä se sen kolme vuotta ottaa ennen kuin se niin kuin ihmiset, ihmisten tietoisuuteen pääsee, pääsee ja ihmiset oppii tuntemaan ja, ja tulee sitä satunnaista notkaa ja tulee niin sanottua puskaradiosta kerrontaa sitten, että, että, ihmiset oppii löytämään, että aha, täälläkin on tällainen paikka, että käydäänpä tuolla. Ja, ja se sana kiiri sitten eteenpäin, että sekin ottaa omaa aikaa. No joo, on siis, onhan se muuttunut niistä siitä alkuvuosista huomattavan paljon, miten, miten niin kuin, tavallaan, paikkakuntalaiset ja lähialueen ihmiset osaa Kyllä sanon, että, että me on tavallaan niin kuin, luotu uusi kulttuuri tänne. kahvilakulttuuri on niin kuin, tullut lähemmäksi eri ikäluokkiin, että yllättävän niin pienet lapset on oppinut, oppinut sen, että, että, kun vanhemmat menee perjantaina hakemaan hoidosta, niin sanoo että nyt mennään kahville lähikonttiin. Että tavallaan niin kun, että se tulee jo sieltä pienestä, niin kun, että opita, on niin opittu käymään kahvilassa. Ja sehän on ihan mahtavaa, koska sieltä kasvaa sukupolvi, jolle se on jo sit tuttua. Ja sit toisaalta niin meillä käy, käy niin työyhteisöjä, ystäviä, täy eri, niinku, hyvin niinku, eri ikäluokissa, hyvin eri, erilaisia niin sillä tavalla, että et on, onhan se niinku, ihan murjasti muuttunut tämän viiden vuoden aikana. Ja se varmaan ihmisissäkin on se muutos tapahtunut, että kun ennen, ennen käytiin niinku, enempi kyläelämässä toisten luona, nyt tuntuu siltä, että nimenomaan kutsutaan, kutsutaan se ystävä tänne ja Tavataan täällä, että on jo optokulttuurin Niin Maalla oli, hmm. oli niinku pidempään varmaan hyvin tavallista se, niinku, että kutsutaan vieraita kotiin, mutta, mutta ehkä niinku siihenkin on tullut niinku muutos hiljalleen täällä. Että, et niinku ei tarvitse niin stressata siitä, että onko kotona siistiä ja onko mulla mitään tarjottavaa. No. <laughs> on no. niinku helpompi tulla tämmöiselle niinku puolueettomalle maaperälle, niin sitten voi vaan keskittyä siihen yhdessäoloon. Joo, ja sitten kyllä tämä niin, niin sanottu some, somemarkkinointi, niin kyllähän se on sellaista, että se sitten leviää niin laajalle. Ja siinäkin on kokeiltu, meillä on nuoria kesätyöntekijöitä ollut, ne on, ne on sitten tehnyt TikTokia ja kaikkea tällaista. tällaista sitten. Että tuota, niin kyllä, kaikin keinoin on semmoisia erilaisia kokeiluja tehty. Mielestäni niinku, ehdottomasti paras on aina se asiakkaiden oma kokemus, se, se kun joku niinku, jakaa sen semmoisen aidon kokemuksen siitä, että, että sain, sain, hyvää palvelua tai tuotteen, joka, josta jäi jälki, että, se, että, siinä oli jotakin erityistä ja se sen jakaa. Niin se, ei se sellaista markkinointia oikeastaan mitenkään muuten pysty tekemään. Että se on niin, kuin niin aitoa,